Ja nyt on tämän aamun, voisiko sanoa, kuningashetki itselläni. Nimittäin tätä mä oon koko aamun miettinyt ja harjoitellut, ja nyt se tulee. Seuraavaksi me pääsemme My Little Pony-tapahtumaan, jossa tuottajamme Christopher ymmärtääkseni vieraili eilen, joten vielä kerran, se kuulostaa niin hyvältä. My Little Pony. Kukapa ei muistaisi näitä legendaarisia hahmoja. Ja nyt puhutaan My Little Ponysta, jotka valloitti maailmaa jo silloin 80-luvun alussa. Usko tai älä, tänäkin vuonna nämä kyseiset ponit riemastuttavat ja nauttivat ehkä suurempaa suosiota kuin koskaan aikaisemmin. Ja näitä malleja, näitä riittää. Samoin tähän liittyviä kiertueita, erilaisia tuoteinnovaatioita, niitä tuntuu tulevan vain enemmän ja enemmän. Me olemme tällä hetkellä paikan päällä Espoossa, missä järjestetään Ponikoni-tapahtuma. Ja tämä tapahtuma on rakennettu pelkästään näiden tuttujen ponien ympärille ja tarjoaa oikeastaan kaikkea mahdollista. Ja kerrotaan se verran, että tämä tapahtuma ei ole pelkästään lasten tapahtuma, vaan täällä on kaiken ikäisiä ihmisiä paikan päällä. Ja me lähdetään kurkistamaan niitä nyt, joten liityhän mukaan. Muutamalla sanalla. Mistä oikein on kysymys? Poneja ainakin täällä tuntuu olevan. Joo, eli tämä on My Little Pony-aiheinen koni. Toinen Suomessa, ensimmäinen mikä järjestetään museossa. Ensimmäinen My Little Pony-aiheinen koni oli Crystal Fair 2014 Finlandia-talossa. Ja meillä on tosiaan täällä museolla poninäyttely huomenna viimeistä päivää. Kannattaa tulla katsomaan, jos ei ole vielä nähnyt. Niin päätetään tämä näyttely tällaiseen hienoon juhlaan, eli ponikoniin. Eli tämä on tapahtuma kaikille, jotka on kiinnostunut My Little Poneista. Ja pääasiassa ehkä aikuisille suunnattu, kun meillä on ollut ponijuhlia sitten lapsiperheille. Niin tämä on enemmän aikuisille, nuorille aikuisille ja sitten ehkä varhaisteineille myös. Semmoiselle, joka ei nyt ole tapahtumaan päässyt paikan päälle ja tällä hetkellä katselee tätä, kerro mistä on kysymys nyt Ponikoni-tapahtumassa? Tosiaan meillä on täällä kaiken maailman kaikenlaista ohjelmaa. Meillä on lavaohjelmaa, siellä on cosplay-tanssiesitystä. Meillä on pari kunniavierasta, muun muassa Mari Kasurinen, ponitaiteilija. Ja sitten tämmöinen vanha brownie-veteraani, joka kertoo brownie-kulttuurista. Sitten meillä on tosiaan näitä myyntipöytiä, mitkä löytyy täältä meidän museon puolelta. Työpajoja, missä voi askarrella kaikenlaista ja sellaista. Ja me ollaan myyty tänne 200 lippua. Loppuun myyty tapahtuma, eli tarvetta on selkeästi ollut. Ponikoni-tapahtumassa on älyttömän suosittua nämä erilaiset pöydät, mitkä ovat täynnä näitä ihania ponihahmoja. Minna on tässä mun vieressä. Sä olet täällä vähän myymässä näitä ponihahmoja. Miten sinä maltat nyt luopua näistä ihanista poneista? Nämähän pitäisi laittaa vitriiniin ja ihastella ja katsella. Mulla on vielä 2 vitriinillistä kotona. Eli nämä nyt on vähän semmoisia ekstroja. Että Mikä tämmönen poni on vähän harvinaisempi ja mistä sen nyt tietää? No täällä on esimerkiksi aika harvinainen tämmöinen espanjalainen, sanotaan piggy ponyksi. Eli tää on tämmöinen vähän erinäköinen mitä noin muut. Kyllä, se on ihan totta. Sillä on ihan oma unikki luukkinsa. Joo. Et niin kuin esimerkiksi täälläkin on niin kuin yhtä samaa ponia, niin täällä on espanjalainen, ranskalainen ja sitten italialainen. Niin kaikki on niin kuin samaa ponia periaatteessa, mutta ne on eri maissa tehty. Ja miten kauan sä oot itse ollut poneista kiinnostunut ja tehnyt näiden kanssa taidetta? No 2020, kun tuli korona, niin kun ei päässyt yhtäkkiä ulkomaille matkustamaan ja miehen tyttö rupesi olemaan meillä, niin mä rupesin muka taralle ostamaan poneja. Sitten mä huomasin, että miten paljon niitä on kaikkia erilaisia. Niin ne olikin niin hienoja, että ne päätyikin mun hyllylle enemmänkin kuin leikkikoppaan. Niin siitä mä sitten oikeastaan lähdin. Ja sitten mulla on tullut ihania ystäviä myös täältä. Eli täällä on Laura. Laura oli just meidän häissä kanssa tuossa noin. Niin ystäviä on kans ihana saada tästä poniharrastuksesta. Katsokaas tätä. Mä sain käteeni tällaisen erityisen ja varmasti aika monellekin tutun hahmon. No se on kääriäponi vai Laura? Sä oot tämän ponin takana. Kyllä. Tää on ihan uskomattoman hieno. No kyllä mulla pari kuukautta siinä meni, mutta en mä nyt ihan joka päivä ole sitä tehnyt. Mitä kaikkea sä käytät tähän, että ponista ollaan saatu tämän näköinen? No ensin mä käytin semmoista massaa, mä tein nämä hihat ja sitten mä rupesin maalaamaan sitä ja laitoin karvoja ja muuta.
muuta siihen mukaan. Minulla on semmoinen työpaja tänään tuolla, missä minä opetan ihmisille, miten laitetaan ne. Mikä on sun mielestä parasta tämmöisessä Ponikoni-tapahtumassa? No tavata ihmisiä, samanhenkisiä ihmisiä. Se on totta, se on totta. Ja teitä on ihana värikäs porukka täällä paikalla. No mähän osallistun siis cosplay-kilpailuun, että kossaan siis yhtä tiettyä hahmoa kuningatar Chrysalista, niin tein hänestä inspiroituneen asun. Ja tämähän on hieno. Onko tämmöinen vaikea tehdä? Joo, siis onhan se niin kuin, että pitää sitten tehdä omien mittojen mukaan ja sitten oma osaaminen kyllä kehittyy siinä tosi paljon. Tämä on se aika hankalaa ehkä aluksi, mutta sitten pikkuhiljaa. Mikä sinut aikanaan on saanut näiden ponien kanssa työskentelemään ja tekemään todellista taidetta? Se oli tietenkin monen asian summa. 2008 olin vielä opiskelijana taidekoulussa, mutta kunnianhimo oli jo läsnä ja Andy Warholia ihailin silloin todella paljon ja halusin itselleni tällaisen oman tunnistettavan teossarjan. Ja ei siinä muu auttanut kuin käydä työpöydällä ja alkaa piirtämään mindmappia kaikista niistä sellaisista asioista, mitkä silloin ärsyttivät tai kiinnostivat. Ja silloin ne olivat nimenomaan populaarikulttuuri, siinä esiintyvä konsumerismi, kustomointi oli juuri tullut kuluttajille mahdolliseksi ja sitten tietenkin kaikki julkikset ja heidän henkilöbrändinsä. Koin sen silloin eräänlaisena aikuisten leikkinäkin, ehkä jopa, ja siitä pääsin sitten leluihin. Ja leluista puheen ollen tulee tietenkin aina oma lapsuus mieleen. Ja omissa leikeissäkin oli My Little Pony hyvin tärkeässä asemassa hänellä. Batman-ukkoni ratsasti paikasta toiseen silloin, kun Batman-mobiili oli rikki. Mikä sulla toimii inspiraation pohjana näissä töissä? Populaarikulttuuri. Sieltä löytyy kyllä. Päivittäin syntyy uutta ja päivittäin jotain jää unholaan, niin sieltä kyllä löytyy inspiraatiota ja sitten niitä vihastuttaviakin asioita myös. Mitä se käytännössä vie, että päästään näihin upeisiin huimiin lopputuloksiin? Pienempien veistosten kohdalla puhutaan ehkä päivistä ja sitten isompien kohdalla puhutaan viikoista. Olet saanut tunnustusta tietysti Suomen lisäksi myös kansainvälisesti ja sulla on faneja ihan valtavat määrät. Täälläkin niin moni sanoo sitä, että toiveissa olisi joskus saada sinun joku ihana taideteos itsellensä kokoelmiin. Miten se onnistuu? Kyllä se onnistuu, jos malttaa odottaa. Että tietenkin tänä päivänä on vähän huono, kun ollaan totuttu Amazonin toimitustapoihin ja muuta, niin minun kohdalla joutuu odottaa vähän kauemmin. Näitä sun töitä niin löytyy Suomen lisäksi kansainvälisesti ympäri ämpäri, että siellä ne jossain ovat.